Hellu reivaa ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan täällä Suomussalamme Purasjoella ja lähdetään Tomin kanssa kokeilemaan, miten se säyne ja hauki on syönnillä. Tässä on tarkoituksena kokeilla 2 tai 3 erilaista koskea ja tällä hetkellä vesitilanne näyttää melko matalalta, mutta lähdetään panostamaan ensisijaisesti noihin kosken niska- ja loppuliukkuihin. Lähdetään liikkeelle ihan lottolippoilla ja lähdetään katsomaan, miten se kala niihin nappaa. Ja viehestä voidaan kertoa sen verran, että tai välineistä, että käytössä on tämmönen dropshotti vapaa, black socksi merkiltään ja 5-8 grammaa herkkyys. Ja sitten on tämmönen Okuma Inspiran 2-tonninen kela ja sitten 0,13 kuitu sinne paikalleen. Pituutta vavalta löytyy 2,30 suurin piirtein. Lähdetään katsomaan, miten se tuolla pusikossa se levyttyy tällä reissulla. No niin, se on tämän ensimmäisen kosken alapäätä. Se suvanto alkaa tästä kohdasta. Ihan sen näköinen kohta, että tässä kalojakin voisi olla. Ja toi tässä oli tuo ensimmäinen kohta tosiaan hyvinkin matalanlainen tuo itse koskipuoli tuossa. Ja siitä 2 pientä ahventa saattiin vaan saalliksi, että muuten jäi laajemmaksi. Hankala oli heitellä tuo kasvuston vuoksi. Nyt on muuten tuo hauki. Oli tosissaan hyvin hankala heitellä tuo ensimmäinen koskiossus. Tämähän näyttäisi ottaa kiloiselta. Olisiko vähän päälle kiloinen hauki? Tällähän mittaa. Kyllä se ensimmäinen pikkusen isompikin kala tälle päivälle saatti. Tai isompi ja isompi, mutta kuitenkin katohan sehän irtosi siinä vielä lopuksi. No ei mitään. Semmonen kiloinen hauki suurin piirtein oli tuokala. Katohan kyllä se ottaa muutenkin kallaa pitäisi löytyä. Ihan hyvin voisi tämmössä kohdassa vaikka joku ahvenviitto tai ihan hyvin joku säyne voisi olla tässä suvantoalueessa. Otetaanpa tästä vielä yksi heitto tuonne suvan alakukohtaan kohden. Tuossahan jäi muutama kohta vielä heittämättä. Tuossa on oikeastaan tuo ranta, tuommoinen hyvin lumpekkonen, niin tuossa joku ahvehauki. Voisi pamahtaa kiinni. Kokeillaan siihen kertalle heittää. Lumppeita se ainakin raappii siltä. No niin, mikähän kala täällä on? Nyt kyllä en tiedä mikään. Olisikohan tämä ison tuntunen kala on. Jaa, eihän tämä iso ollenkaan. Jännästi jotenkin paino tuohon virtaan vasta, jotenkin hirveän erikoisesti. Pikkunen hauki. Semmonen pikkunen jokihauki. Jännästi tosiaan lähti poteltelemaan tuosta lumppeiko vierestä. Sieltä minä vähän ajattelinkin, että siitä se lähtee. Laskettaapa siitä kalaa takaisin. Sinne lähti. Okei, nyt tosiaan siirryttiin tänne pikkusen ylemmälle koskiosuvelle. Tuossa välissä tosiaan oli semmonen ihan kohtuiso järvi ja siitä sitten lähtee tänne ylöspäin tulemaan tämä koskiosuus sitten. Tämä koski itse, mikä tässä takana tuolla kuuluu, niin on semmoinen 150 metriä appauttiaralla pitkä. Ja tässä ensimmäisenä lähettää tuohon kosken yläpuolelle, siihen sinun suvaantokohta, niin siihen heittelemme kosken niskakohtaa ja siitä lähettää alaspäin sitten menemään. We'll be right back.
Katsotaan, nyt on kalaa kiinni. Melkein arvasin, kun tuonne lumppeikkoon nakkasi, että hauki ainakin luulisi tarttuva. Katsotaan, onko hauki vai isompi ahve. Ei kyllä mikään iso koltta ainakaan. Katohan, hei! Säyne! Säyne on kiinni ja iso hauki yritti siihen iskeä. Katohan. Näitä sitä tultiin hakemaan. Semmonen. Mitä tämä painasi? Polikilla suurin piirtein. Noin se lähti. Jes, ei muuta kuin jatketaan harrastuksiksi. Hei, nyt on kalaa kiinni. Mikähän lie? Jos pitäis veikata, niin hauki. On semmoiset kuijet, mutta ei voi ihan varmaksi sanoa. Tällähän on vähän jerkkoa tällä kalalla jo. Ropsutti vapaa alkaa käydä vaikka pikkuhiljaa löysiksi tässä hommassa. Haukihan se. Äkkiseltä näytti kyllä. Ensimmäinen heitto tästä kohdasta ja kalaa välittömästi kiinni. Elähän mitte, kiloinen hauki. Ei muuta kuin uistin pois ja se lähtö sinne. Joo, nyt on heitelty semmonen parikymmentä heittoa, niin lähdetään tuonne alaspäin tuota koskea ja tullaan lopuksi takaisin tähän. Vähän rauhoittunut tämä, niin kokeillaan sitten uudestaan. Nyt on kala. No niin, se oli äkäinen tärppi. Valitettavasti hauki. Eikä tämäkään kyllä mikään mahdottoman iso. Kalaa kuin kalaa.
Samaa koko luokkaa kuin edellinen, vähän pienempi ehkä. Se lähti sinne. Otetaan vielä joku heitto, jos sinne vähän isompia olisi seassa. Niin saadaan vähän parempia kaloja tälle päivälle. Joo, tultiin tuolta kosken alaosasta nyt tänne takaisin tänne ihan niska-alueelle, mistä aloitettiin tämä koskiosuus. Ja heitellään tästä vielä muutama heitto ja katsotaan jääkö tänne mitään kaloja. Ja sen jälkeen me tämä kalastusosio alkaa olla paketissa tämän päivän osalta. Niin jatketaan tässä heitteillä vielä vähän aikaa. No niin, nyt se alkaa reissu lähentää loppuunsa ja kaiken kaikkiaan näistä tämä toinen koski oli se parempi koski ja Joni onnistui se säynnenkin saamaan, mitä tässä vähän se alakujiaan suunniteltiin, että semmonen kuin sieltä tulisi. Ei hirveän iso ollut, mutta säynne kuitenkin. Jokunen haakikin sinne joukkoon mahtui, niin aina on jotain siimän päässä mitään väsytellä. Mutta ottakaa alapuolta someen haltuun ja ruvetkaahan seuraamaan sitäkin kautta ja laittakaa YouTube-tilaukseen tuosta alapuolelta ja myönnähän seuraavassa jaksossa. Ei muuta kuin morjesta.